Tässä ei valitettavasti ole sotamiehiä, joiden pisteet lasketaan.
Kuolee sinne haarassa ja laulaa. Kauko, Niklas! Jää Henkka kentälle vaan. Kolme niin loppuu, mutta tässä ei vissiin ole. Nordicissa oli se, että Manua. Eikä tässä ole.
10 minutes ago, but I couldn't go because there were no certain people. Yeah. I just had to stop for water. Yeah. Ilta.
saa 10 minuuttia saa tauolle, kun mä oon tässä niin aikaa. Kuka on 5 minuuttia vielä. Okei, sieltä tällä Uskon, että...